Do not follow where the path may lead. Go instead where there is no path and leave a trail. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Onko yrittäjyys pelkkää liiketoimintaa? Sydämellä tehty tarinoita yrittäjyydestä on podcast ihmisistä, joille yrittäjyys ei ole vain työtä, vaan tapa elää, luoda ja vaikuttaa. Tässä podissa ääneen pääsevät tekijät ja asiantuntijat, joille yrittäminen on intohimo, kutsumus tai oman elämän tärkein seikkailu. Nyt ei listata liikevaihtoja, vaan kurkistetaan kulissien taakse, mitä kaikkea yrittäjät tekevät ja ennen kaikkea miksi. Varoitus. Tämä podcast saattaa aiheuttaa oivalluksia, inspiroivia ajatusharppauksia ja pakottavan tarpeen toteuttaa omia ideoita. Kuuntele omalla vastuulla. Kaimara Salma on rakennusalan pitkän linjan ammattilainen, joka on tehnyt yli 20 vuoden uran Suomessa ja toiminut yrittäjänä vuodesta 2012. Salmen juuret ovat Saarenmaan maaseudulla, josta hän ammentaa inspiraatiota yrittäjyyteensä vielä tänäkin päivänä. Salmen rakennusalan yritys Ecopanel Nordic Oy tuo olkilevyjä Suomeen, antaa neuvontaa ja rakennuttaa. Podissa Salm kertoo, miksi olkilevy olisi ratkaisu myös sisäilmaongelmiin. Olen Kaimar, kotoisin Virosta Saaremaalta ja Suomessa mä olen ollut yli 20 vuoden aikana tehnyt rakennustöitä. Oma yrittäjä vuodesta 2012 lähtien. Miksi sä aloitit yrittämisen rakentamisen parissa ja millaista rakennuskulttuuria sä lähdit omassa työssäsi vaalimaan? Ja silloin 2012 mun yrittäjyys alkoi näin puoliväkisi, kun mulla oli yksi yhteistyökumppani, tai kenelle me tekimme töitä. Hän niin kuin vaan kertoi, että jos mä haluan tehdä hänen kanssa yhteistyötä, sitten mulla on pakko tehdä oma yritys. Sitten mä tekin sen ja tuolta se lähti. No millaista rakentamiskulttuuria sä lähdit omassa työssäsi vaalimaan? Vai alkoiko tämä ekorakentaminen silloin? Ei ekorakentaminen. Silloin alkoi ihan yleisrakennaminen. Että meidän idea oli, tai on tänäkin päivänä tehdä ihan nollasta valmis asti taloja. Premium-laatusta palvelut tarjoamme. Että ei vaan pelkkä kylmää rakentamista, mutta vaan olemme tukena asiakkaille niin kuin alusta asti ja lopun jälkeenkin. Että on asiakkaita, kenelle me olemme rakentanut talo 2016 ja viime viikollakin mä kävin tuolla vielä säätämässä, riputtamassa noita kuvia seinä. Että yhteistyö jatkuu pitkä. Mun eka prioriteetti on tyytyväinen asiakas. Deveron on rakennusfirma, mutta Ecopanel Nordic Oy on mun se luonnollinen rakennusfirma, kuka myy neuvoja asentaa Ecopanelia, eli noita luonnonlevyjä. Sä lähdit ihan normirakentamisella liikkeelle ja teet sitä edelleen, mutta sä tuot maahan myös ekologisia rakennusmateriaaleja, kuten tuulensuojalevyjä, eristeitä ja olkilevyjä. Niin miksi sä halusit laajentaa ekologisen rakentamisen maailmaan ja miksi valitsit juuri nämä materiaalit? Vielä pieni tarkennus, että toistaiseksi mä teen sitä ihan perusyleisrakennusta, mutta mun suunta on lähtenyt tämän vuoden aikana keskitty vaan viherrakentamiselle. Että ei nyt 100% viher, mutta mahdollisimman vihreältä. Tämä luonnollinen suunta on mulle niinku, tai oikea suunta. Mä tunnen, että teen oikeaa juttu. Suunta on lähteä itse tekemään kokonaisia taloja mahdollisimman luonnollisesti. Virossa me teemme 4-6 taloa vuodessa.
tsekkistä, mistä se tuote tulee. Tuoltakin, itse asiassa mä en tiedä kuinka paljon niitä taloja tehdään vuodessa. Eli Tsekeissä tehdään paljon niitä taloja. Ja tosi paljon. Tsekki, Saksa, Slovakia, tuolla päin. Ja Englantissa on noita taloja kymmeniä tuhansia aikana tehty 40-luvulla. Kysyt, että miksi mä valitsin sen olkilevy. Mä ei ole valitsenut sitä. Se valitsi mut. Mä olen itseään kotoisin myös maatilasta. Koko mun elämän on ollut tehnyt noita heinähommia, maataloustöitä ja kaikkea tuommoista. Sitten tää on niinku tommonen, tää on mulle turvallinen materiaali ja mä tiedän, että se toimii. Tuttu materiaali. Tuttu. Itse kasasimme pellolta heinää ja sitten juhannusaikana nukkusimme jossain ullakolla aina niinku heinissä. Olkien päällä. Olkien päällä vaan, ja joka kesä. Laitoitteko lakanat alle? Välillä, tai suurin osa ajasta, mutta on tapahtunut näinkin, että ei ole ollut. Ja. Silti nukut hyvin. Silti nukutin hyvin, ja se olki puhtista ilma. Se takaa sulle rentoutunut unet. Että sulla on aina hyvä fiilis ja rentoutunut freshina. Ei tukkoisena. Ei tukkoisena, ja. Miksi tämä rakentaminen on vielä niin lapsenkengissä Suomessa? Itse asiassa tämä ei ole lapsen kenkissä, ainakin mun mielestä. Tämä on tommonen nissituote on se viherrakentaminen, koska suomalaiset on näin, toivottavasti mä ei suututta kukaan, on tommosia kalliopäisiä, kivipäisiä, kuka ei otta vastaan kovin paljon vaihtoehtoja. Että vaan rullavat sitä yhtä kiveä, mikä on tunnettu ja turvallinen. Että kaikki, mikä tulee, ei nyt kaikki, mutta suurin osa, mikä tulee Ruotsista, sitä sitten suomalaiset hyväksyvät. Mutta mikä tulee alapuolelta, se kaikki on niin kuin vaarallista. Olkilevy on kotoisin Ruotsista. Ja lapsen kengillä ehkä tarkoitinkin juuri sitä, että se ei ole niin yleistä. Sä halusit nostaa esille sen, että tekijät kuitenkin on kovatasoisia. Ja tekijät on premium-laatuisia, on niin tuotteen tekijät kuin myös ne, kuka asentavat. He tietävät niin kuin koko yleisrakennuksesta kaikki ja on nousenut niin kuin seuraava leveli, tietävät, mikä he tekevät. Viisaat rakentajat, kuka pitävät huolta omista ja myös asiakkaan terveydestä. Millä tavalla tämän tyyppinen rakentaminen on terveellistä? Tämä on terveellistä sen takia, että luonnon materiaali puhdista ilma ja hengittää samalla. Eli se on se mikrokliima, mikä tulee tästä talosta, huoneesta. Se on terveellinen, missä sitten pystymme nukkumaan, olemaan enemmän rauhassa, rentoutumaan paremmin kuin meidän perusrakennuksessa nykyisessä kivi tai kipsi muovitalossa, mikä ei hengitä ollenkaan. Niin, nythän on paljon sisäilmaongelmia. Tampereellakin kouluissakin paljon, niin olisiko tämä ratkaisu sisäilmaongelmiin? Nimenomaan, tämä on ratkaisu. Jos se rakenne on tehty oikealle tavalle, eli jätetty hengittäväksi, sitten se on terveellinen. Eli se puhdista ilma, kosteutta. No mitä mieltä sä oot näistä remonteista, mitä nykyään tehdään, niin tehdään näihin vanhoihin arvokiinteistöihinkin ihan kaupunkienkin toimesta. Että huomioidaanko näitä asioita? Paperin päällä, mutta todellisuudessa ei. Kaikki on kovalle äänelle, puhuvat lavalla tästä aiheesta, että se on ongelmapaikka. Sitä pitäisi tehdä niin kuin luonnon materiaalille ja näin. Mutta kun se lava-aikansa ohi, kuka ei välitä tästä periaatteessa. Tosi pieni ryhmä, kuka oikeasti välittää tästä terveellisyydestä. No käykö siinä sitten niin, että kun niitä vanhoja arvorakennuksia korjataan muovisilla ratkaisuilla, niin sitten tulee helpommin niitä sisäilmaongelmia? Ja sitten tuli sisäilmaongelmia ja sitten tulee erilaisia oireita, mutta netkin ei tule jo saman tien. He tulevat niin kuin ajan kuluessa.
Ja sä itse puhut sen puolesta, että tämmöiset ekologiset tuulensuojalevyt, eristeet ja olkilevyt olisi ratkaisu tähän. Tämä on yksi vaihtoehto. Noita on muitakin, mutta tämä on yksi kaikesta simppelimpi vaihtoehto, juuri sen olkilevy käyttäminen. Miten se eroaa perinteisestä eristemateriaalista? Mikä on se yksi semmoinen suurin ero siinä? Sillä ei ole yhtä suurinta ero, sillä on aika monta. Tämä on yhdessä levyssä on niin kuin ominaisuudesta. On jopa kipsilevy ominaisuudet, sitten on vaneriominaisuudet, sitten on tuulensuoja-ominaisuudet ja myös jäykistava rakenne ominaisuudet. Eli se toimii jäykistava rakenteena talossa. Eristyksestä se korvaa 1 levy, 6-senttinen levy, korva 10 senttiä hirttä. Tarjoaako nämä esimerkiksi puurakentajille tai äänieristystä kaipaavalle jotain erityistä? Ja puulle se soveltuu erinomaisesti, kun ei ole paljon materiaaleja, mikä sä voit laittaa suora puun vaste. Sitä olkilevy sä voit laittaa, kun se hengitsee samalle tahtille. Eli kastepiste se ei tule ole ongelma. Äänieristys on oma juttu. Et se on, jos puhutaan nyt materiaalista tai äänieristys-seinästä, sitten se toimivuus. Kun 4-senttinen levy vastaa 33-34 detsibelliä ääneristystä. Ja tommonen ihan perus 12-senttinen väliseinä ratkaisu on jopa 54 detsibelliä. Ja mun tiedon mukaan tommose ei ole näin ohkasta äänieristetty ja vielä erittäin luonnollista ratkaisut olemassa tai toista tommosta. Ääneristys on ääni on oma maailma. Olkilevy soveltuu aivan loistavasti. Me olemme tehnyt tästä kotiteattereita. Kerrostaloissa me olemme tehnyt oma musiikkistudiot hovimuusikoille. Yksi julkainen tallennusstudio Tallinnassa sai Sony Dolby Atmoselta palkinto, mikä vasta sitten niin kuin ravintolailla on Michelinin tähti. Ja se musiikkistudio on tehty vaan pelkkä olkilevylle. Eli siellä on myös hyvä akustiikka. Tämä ei estä kaikumista, mutta tämä blokkaa ääneen tulo ja meno loistavasti. Te teette yhteistyötä myös arkkitehtien kanssa, niin millaista se on ja miten nämä visionäärit ovat ottaneet tämmöisen materiaalin vastaan? Ne, kenen kanssa me teemme yhteistyötä, on ottanut sen vasta tosi lämmösti. Tykkäävät tästä kovasti. Mutta haaste on se, että suurin osa arkkitektista on tottunut ottaa omasta vanhasta kansiosta sen seinäleikkausen ja ne vaan kopioivat sen uutelle rakennukselle. Eli se on niin sanotusti mun mielestä se on niin mukavuusalue, jos nyt lähtee sitä olkilevystä tekemään kokonaista talo, se vaatii ekstra töitä. Ja myös tuommoista pioneerihomma vähän. Eli sitä ei voi tehdä ihan samaan malliin kuin mitä ennen on tehnyt? No periaatteessa voi, mutta sitten taas tulee se isoin kysymys on luotettavuus, kun ihmiset ei luota sitä materiaalia vielä. Vaikka Suomessa 1944-luvulla oli oma tehas Loviisassa. Miksi se ei ole enää? Mun veikkaus on se, että puu- ja betoniteollisuus, ne olivat vaan niin voimakkaat. Ja totta kai kipsi. Onko Suomessa vielä sellaisia taloja, jotka olisi valmistettu sen Loviisan tehtaan materiaaleilla? On. Aika paljon noita. Helsingissä, Espoossa, Tapiolassa on yhdessä katussa 10 samanlaista taloa tehty tästä levystä. Ja tuollakin oli tommonen kiva tarina, että yksi arkkitehti osti sen ja lähti avaamaan seiniä, remppaamaan. Sitten selvisi, että tämä koko talo on tehty olkilevystä. 54. Vuonna 1954 oli talo rakennettu ja sitten oli tullut
jostain katosta oli tulnud vähe vettä, oli vahingoittunut se yksi seinä ja hän pyysi meitä sinne käymään. Mä varmuuden vuoksi otin muutama levypala mukaan. Ja onneksi kävi tuuri, että me saimme vaihtettu sen samaa ongelmapaikkaa tai korjattu sen ongelmapaikas samalla käyntikerroksella, kun me tutkisimme sitä taloa. Siinä sivussa. Siinä sivussa, sen sai tehty. Ja sitten mä lähtin takaisin Helsingistä tulemaan tänne Tampereen päin ja jäin miettimään, että saakeli. 1954 rakennettu talo luonnonmateriaalista ja missä on vuonna 2025 vielä varaosia. Aivan. Että se on toimiva ratkaisu. Noita taloja periaatteessa on tehty Suomessa enemmän kuin me osaamme arvaa. No millaista muutosta toivoisit näkeväsi suomalaisessa rakentamisessa seuraavan 5-10 vuoden aikana? Isoin muutos, mitä mä toivon, on se, että ihmiset ottaisivat järkipäähän. Tämä on kaikesta isoin toive. Toinen toive tai miksi mä teen sitä juttua on se, että mä haluan nostaa ihmisissä tietoa tuosta terveellisestä materiaalista. Että ihmiset kaikki ostavat jonkinlaisia erilaisia vitamiineja ja kaikki tommosia. Mutta miksi ei pitää odottaa ympäristöstä, missä he asuvat ja omaa niin kuin, lähisukulaisesta tai perheestä. Sisäilmasta. Juuri sitä mä tarkoitankin. Se on vähän fiksu ja tiedollinen ihminen pitää huolta itsestä ja omaa lähiympäristöstä. Eli millä tavalla sä itse haluat olla mukana siinä rakentamisen muutoksessa? No vaikka mulla on yksin maahantuontioikeus sille levylle, mikä valmistetaan sitten Tšekissä, silti mun tämä bisneskuva ei ole sitä levy myytä kylmänä neliöitä, että vaan myytä. Mun idea on, mä käyn kouluissa opettamassa, tekemässä luentoja tästä materiaalista niin kuin vaihtoehtona. Et se on mun missio. Et nyt me olemme saanut 2 koulua, missä me käymme opettamassa ammattikoulut. Mutta toive on saada ne niin kuin ympäri koko maahan. Ammattikoulut. Eli sä haluat olla mukana lanseeraamassa tätä opetustasolle, tätä terveellistä ja ekologista rakentamista. Mä haluan olla mukana. Mä itse lanseeraankin sitä. Miten teidän asiakkaat, millaiset asiakkaat valitsee ekologisen rakentamisen ja millaista palautetta te olette saaneet teidän asiakkailta? Meidän asiakkuusryhmä on tietoiset ihmiset, kuka pitävät huolta itsestä, oma terveydestä. Ja asiakaspalaute on mulle tämän 3 vuoden aikana on 100% positiivinen. Että ihmiset itsekin, kenelle me olemme käynyt niin kuin tekemässä korjaushommi tai jääniristystöitä. Ihmiset en usko sitä, että niin helposti ja niin nopeasti tulee toinen fiilis, toiset olosuhteet tulee samassa huoneessa, missä he on jo viihtynyt vuosikymmeniä. No onko jotain yleisiä harhaluuloja, joita haluaisit oikaista suhteessa luonnonmukaiseen rakentamiseen? Ja kaikesta tärkein on se, että kaikille tuttu tarina 3 porsasta. Meillä on pakko kertoa nyt ihan toisenpäin. Että tämä porsas, kuka rakensi Oillesta itselle talo, tämä oli kaikesta fiksumpi. Loistava tarina. Ja mitä mä haluaisin vielä kertoa on se, että sen levy tekeminen, tuottaminen on hiilinegatiivinen. Että kun tämä on pellon sivutuote, sitten sitä tulee joka vuosi lisää. Ja myös paloturvallinen. Vaikka se noilki, sitten se ei lähte palaamaan, kun tämä näin tiivis. Mäkin jäin heti miettimään, että mitä se tarkoittaa se paloturvallisuus oljen kohdalla. Oljen kohdalla se tarkoittaa sitä, että joka ikisessä talossa, mikä rakennetaan, on oma palovaatimus. Ja jos sulla on pakko tehdä joku palokatkoseinä, sitten nykyaikainen vaihtoehto on tehdä kipsistä, mutta tuplakipsistä. Eli 2 työvaihtoehtoa, 2 kertaa materiaali, verta
Sä saat pistää vain yhden levy pysty tai asentaa yhden levy ja sulla on need samad vaatimukset on jopa täytetty. Mikä motivoi sinua jatkamaan? Mikä on se kipinä, joka palaa näistä haasteellisista ajoista huolimatta? Ja ajat on haasteelliset. Tämä on niin ihan totta, on ollut pitkä aika jo. Ja ilmeisesti menee vielä tämä koko vuosi. Mutta mä uskon parempi päiviin. Mun jokapäiväinen motivaatio on se, että tästä aallon pohjalta lähtien meillä kaikille tulee olemaan ihan kova nousu. Rakentaja myös rakennuttajapuolella molemmilla on se. Et kun me nyt kestetään ja pidetään järki päässä, sitten tästä saa tulla vaan hyvä. Jos sun pitäisi tiivistää yhteen lauseeseen, miksi ihmisten tulisi vaalia ekologista rakentamista ja valita ekologiset vaihtoehdot omaan kotiinsa, niin mitä se olisi? Omasta terveydestä ihminen pitäisi pitää huolta. Ja se onkin se. Omasta terveydestä huolehtivat ihmiset pitäisi pitää huolta myös ympäristöstä, asumisterveydestä. No mitä jos joku haluaisi tilata sulta tämmöisiä olkilevyjä tai haluaisi lisää tietoa, niin miten sut tavoittaa? Mulle saa aina soittaa, kirjoittaa. Kaikesta simppeli tai helpompi on käydä kurkkaamassa ekopanel.fi tai somessa, Facebookissa Ekopanel Nordic ja sama myös Instassa on samat. Ja tulen aina innolla jeesama, miettimään yhdessä, onko tämä materiaali juuri oikein sinne kohteeseen, mihin te haluatte sen. Tämä podi kuuluu myös Aurinkorannikon radiossa. Mites Espanja ja olkirakentaminen? Tuleeko siitä mitään mieleen ja toimiiko se materiaali myös siellä? Toimi. Tosi hyvin toimi. Kun tänne on tiivis, se pitää lämpötila. Tarkoittaako se sitä, että talvella se lämmittää ja kesällä se on viileä? Se pitää lämmittää sisällä talvella. Se ei anna tulla tuulella tai kylmällä läpitte. Kesäkuumalla se toimii juuri toisenpäin. Se pitää viilennä ja maailmassa on 3 tehtasta. On Jenkissä, Euroopassa on Tsekissä meidän tehdas ja on Australiassa. Australiassa he tekevät jo tommosia lentokenttoja, mikä sitä on, ototustilat, kokonaisia halleja teevät noista levystä. Juuri sen takia, että lämpötila pysyisi mahdollisimman minimoitulle energiakulutukselle. Siinäkin mielessä ekologinen materiaali, että se on energiaystävällinen. Jaa, se on tosi energiaystävällinen. Sen yhden 4 tekemiselle kuluu vaan 2 kilowattia. Jos nyt mietitään, että sä keität yhden kannu vettä, sitten se vaatii ehkä 2,2 kilowattia. Kun kuuntelee kaikkea tätä, niin tulee mieleen, että miksi tollaisia ei käytetä yleisemmin, koska se kuulostaa monesta näkökulmasta järkevältä rakennusratkaisulta. Se onkin järkevä. Mutta vastaus sille on, niin kuin mä olen kysynyt asiakkailta ja ihmisiltä, kuka ei ole ostanut sitä. Sillä levyllä on liian monta hyvää ominaisuutta, että he ei usko sinne. Ja tämä on, niin tää on kiva, rehellinen vastaus. Vähän trakikoomista. Juuri näin. Do not follow where the path may lead. Go instead where there is no path and leave a trail. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Artisti, taiteilija tai yrittäjä. Asiakkaasi haluavat tietää, kuka sinä olet. Kerro se ääneen. Tuo teoksesi, palvelusi tai asiantuntijuutesi näkyväksi ja kuuluvaksi podcastissa ja radiossa. Tarinat ja aidot kohtaamiset jäävät mieleen. Tämän podcastin tuotti Loimu Communicares. Ohjelma-ajan tarjosi Finradio. Ota meihin yhteyttä, niin jaetaan sinunkin tarinasi. terhi@loimucommunicares.fi
tai info@finradio.net.